sitten tuttuun tapaan tutustumme Lenni Kallen äidin hengen tuotoksiin. Martti Ahtisaari ei ole saanut olla juurikaan enempää rauhassa presidenttikautensa päättymisen jälkeen. Media on vain siirtynyt Maran lihavuuden arvostelusta hänen optiosalkkunsa lihavuuden arvosteluun. Lenin äiti nuortuu vuosi vuodelta. Eikö taas on viisi seuraava? Okei, tää on mun. Kiitos. No, jälkimmäinen ainakin nyt täällä herättää enemmän kateutta naapureissa, ellei naapuristin satu olemaan muumio, jota nykyään on liikkeellä. Missä tapauksessa hän kadehti ainoastaan faaraoita, koska heillä on isommat pyramidit? Sehän upposi kuin kuuma veitsi voihin. Joka tapauksessa Matti Nykänen on tehnyt taas pitkästä aikaa ennätyshyppyn. Hän nimittäin hyppäsi auton rattiin peräti 4 promillen humalassa. Toisaalta liikenne on sen verran vaarallinen paikka, että eihän sinne Erkkikään lähde selvinpäin. Otetaan paikalle ensimmäinen vieras, hyvät naiset ja herrat, Timo Jutila, tervetuloa! Tervetuloa, Timo. Kiitos. Olet toiminut tässä Hockey Nightin kommentaattorina viime aikoina, niin jos tätä oranssia blazeria ei lasketa mukaan, niin mikä on ollut hienointa tässä TV-työssä? No kyllä se semmonen, se tiimihenki, mikä siinä on ollut, ja semmonen tosi hyvä avoimuus, ja täytyy sanoa, että todella erilaista kuin itse pelaaminen, että yllättänyt aika paljon, ja se on ollut ihan mielenkiintoista, kerta kaikkiaan niin kuin ihan toinen elämä siihen puolelle. Aivan, pelatessa ei onneksi tarvitse pitää sitä oranssia pikkutakkia. Se on hyvä hiirivimettällä. Ehdottomasti. Mutta kaikkein vaikeinta tässä TV-työssä on varmaan tämä legendaarinen Hockey Night-tuijotus. Että siinä kun Kari Tyni tekee pitkällistä loppujuontaa, niin pitää silti vielä tuijottaa kameraa. Niin voisitko näyttää, miten se sulta ja Jarilta esimerkiksi sujuu, että meillä on tuossa kakkoskamera, jos kokeillaan sinne. Jos ensin lähdetään siitä, niin siellä on 3 äijää seisoo takana ja sanoo, että tähän. Ja irvistelee. Sitten meiltä suuntaan siinä kohtaa, että Kanada. Toisaalta meillä on täällä Pasi Saharinen, joten puhutti tuolla tason. Mutta jääkiekon MM-kisat alkavat Pietarissa vappuna ja olit itse kapteenina mestaruusvuonna 1995, niin osaatko arvioida, että millainen joukkue nyt on lähdössä Pietariin? No mun mielestä on hyvä jenki sinne lähdössä ja sanotaan, että meidän taso Suomessa on laajentunut erittäin paljon. Ja siitä lähimpien päivien hienompana esimerkkinä on tämä nuorten maailmanmestaruus, mikä pojat voitti Sveitsissä, niin kiekolla menee erittäin hyvin. Ja päävalmentaja Aravilla on erittäin paljon positiivisia ongelmia valita joukkueen, ja me tullaan näkemään erittäin hyvät leijonat Pietarissa. Toivottavasti. Oliko joukkue jollain tavalla henkisesti poikkeuksellisen vahva vuonna 1995, kun sen jälkeen ei sitten kuinkaan näitä mestaruuksia olet tullut, vaikka pelaajat paranevat vuosi vuodelta ainakin, ja sieltä kysytään. No jokaisella joukkueella on omat hyvät piirteensä ja omat huonot puolensa. Ja mä oon aina sanonut, että on kilpailut mikä tahansa, kun Suomi saa mitalin, niin se on todella upea saavutus. Ja nyt 2 kertaa peräkkäin Suomi on ollut edelleen jääkiekon finaalissa, ja se on kyllä tosi kova suoritus tältä maalta. 95 vuoden jälkeen todettiin poikien kanssa, että 10 vuoden sisään tulee uudestaan maailmanmestaruus, ja mä uskon siihen edelleen. Aivan. Mutta siis korjaus, olen väärässä, mutta etkö sinä ole Tampereelta? Mansesta, kyllä. Okei, kerrankin piti paikkaa tämän saamani tiedot. Mutta siellähän sinut tunnetaan siis Untona, eikä suinkaan Jutina, niin mistä tämä Unto-nimitys tulee oikeastaan? No ensinnäkin rakkaalla lapsella on monta nimeä, ja kato, Unto kunnon kohtaa. Aivan, mutta tässä ei ole mitään siis muuta taustaa. Ei, jos sehän on se tunnettu hanuristi Unto Jutila. Aivan. Ja siitä kai se joku sitten on kehittänyt ja... Sinä et muista, kuka sen keksi silloin ensimmäisen kerran? Ne taisi olla Nummisen teppu, että huuhaa heittelee kaiken näköisiä juttuja. Annetaan Nummiselle aplodit tähän väliin. Muistatko muuten, kuka on keksinyt sanonnan lapa jäähän ja lehteen? Sen mä kuulin oikeastaan ensimmäisen, mä kuulin sen Jari Kurilta, ja jos sanotaan, että meidän kaikki aikojen pelaaja sanoo tällainen näin, niin kannattaa pikkulasten pistää tuonne takaraivoon, ja lapa jää ja nimi lehteen, niin hyvin tulee mennä. Aivan. Milla on yleensä ollut otsa Fenian tanssilattia ja lehteen?
Kun olet käytännössä koko ammattilaisurasi pelannut Tapparassa ja nytkin olet joukkueen yhteyspäällikkö, niin voitko valottaa, että mitä tämä yhteyspäällikkö siis käytännössä tarkoittaa? Että oletko esimerkiksi mukana pelaajahankinnoissa vai? No pelaajahankinnoihin mulla ei ole niinku mitään tekemistä, että ne hoitaa täysin ihan eri miehet, että sellaisen ratkaisuun, kun organisaatiossa ollaan päädytty ja mitä tuohon nyt toimenkuvaan tulee, niin pirusti ihan pitäisi myydä, sanotaanko näin. Aivan. Mutta noin. Mitä tämä yhteyspäällikkö sitten käytännössä pääasiallisesti puuhailee? No eikö sinä voisi käyttää vaikka näitä connecting peopleja? Koittais niinku luoda kontakteja ja saada niinku seuraa niinku paremmin tulee esille ja sitä kautta niinku päästä tuonne mitalipeleihin, missä Tappara ei ole valitettavasti pitkä aika ollut, mutta eiköhän me nyt ainakin Tapparassa lueta siihen, että semmoinenkin päivä vielä tässä koittaa. Aivan. No miten tätä kulunutta kautta sitten analysoisit, että Tapparahan oli alun perin yksi mestariehdokkaista, vahvimpia sellaisia? Joo, alkukatastrofi sitten, niin ihan hyvin toi runkosarja ja sitten laski kun lehmä häntä, kun playoffit alkoi, piti alkaa pelaa, niin siitä ei se tullut mitään, että se oli hyvin semmoinen kaksijakoinen, jos sanotaanko niin, että oli paljon hyvää, mutta sitten se tapa, millä se loppui, niin siihen ei voi kyllä kukaan olla tyytyväinen. Aivan. Analysoidaan vielä hieman tätä maajoukkuetta. Sitten tämä SM-liigan maalikuningas Kai Nurminen ei sitten kuinkaan mahtunut kisajoukkueeseen, niin jos kultaa ei tule, niin voidaanko suoraan sitten syyttää tätä ratkaisua, että on se hyvä jo etukäteen tietää, että ketä syytetään? No tietysti, jos tätä nyt spekuloi aika moni ja se on valmentajan rooli on tämmöisessä organisaatiossa vaan se, että sen täytyy koota toimivin joukkue ja Ara on tehnyt tämmöisen ratkaisun ja mun mielestä Nurmisen Kaitsu on hyvä ihminen, hyvä pelaaja ja esiintyi erittäin hienosti siinä mediassa sen jälkeen, kun tämä asia tuotiin läpi. Ja tällä hetkellä meillä on vaan niin paljon hyviä pelaajia, että sinne ei välttämättä oteta parhaita, vaan sinne otetaan parhaiten yhteen pelaajat, joskus jopa puoli kahteen. Me lupaamme tänään pelata jälkipeliä vähintään tähän saakka, mutta suomalaiset lätkänpelaajat joutuivat ryöstetyksi tuolla Moskovassa Izvestija-turnauksessa 90-luvun puolivälissä, niin luuletko, että Pietarissa tulee tämän suuntaisia ongelmia vai? Toivottavasti ei tule. Ja mä uskon, että tosiaan sen verran hyvät järjestykset ja tietty kuri, että tällainen ei pääsisi tapahtumaan. Mutta ainahan tietysti on, kun maailmalla liikutaan, niin riskit on olemassa, mutta mä en usko, että Venäjä ja Venäjän liitto haluaa missään nimessä mitään negatiivista kielteistä niin kuin ekoa, että tapahtuisi jotain tyhmää sieltä. Toivotaan, ettei todellakaan käy näin. Ja tehän olette palkanneet sinne ainoastaan 12 000 turvamiestä. Aivan. Kiitoksia erittäin paljon, Timo Jutila, hienoa kun pääsit. Kiitos.